Tule sedän luokse ja tehdään kermavaahtoisia pullia. Vittu! Anna! Tänne sieltä, poika! Voi paeta omaa setääsi. Tule luokseni ja pidetään hauskaa. Kiivutaisiko vaikka pullia kermavaahdon ja manskahillon kanssa? Tai miksei jopa omenahillon? Ja pelataan koko Saamatin ilta Afrikan tähteä. Ja katsotaan Netflixistä Star Wars Imperiumin vastaiskuelokuva. En ikinä tule luoksesi. Sitten et saa ikinä niitä pullia, kermaisia, mansikkahilloisia pullia. En halua niitä Saamatin pullia. Saako niihin nomparelleja? Nompparit ovat loppuneet. Ei, kuka osaa pullelman nomparelleja? Sukapaatte! Ja niiden sisälle tulee suklaakastiketta. Ei, suklaata! Mutta niihin saa kermavaahtoa. Ei sulle mikään maailman loppu. Mitä ovat pullat ilman nomparelleja? Oikein kermaisia pullia! Ei, eivät ne ole enää pullia. Ja tähän kaikki on vain yksi ratkaisu. No voi ihan himskat.